No niin. Ajattelin tässä tehdä pienen muistelmakertomuksen. Asiasta on 35 vuotta ja sen kunniaksi ajattelin kertoa tämmöinen ajo Helsingistä Ouluun. Ja miten se tehtiin ja minkä takia ja muuta. Jos lähdetään niin kuin liikkeelle alusta. Tausta on se, että tämä oli vuonna 1981. Mä olin käynyt Hangossa ja tulin sitten sieltä Niittykummun Essulle, missä niin kuin meidän porukka yleensä tapasi. Ja mä sanoin, että hei, lähdin tosta tunti sitten Hangosta. Niin mun ystävät sanoivat, että niin, no, se on mahdotonta. Siinä on 150 kilsaa ja ei tunnissa sieltä ajaa. Mä sanoin, että no pojat, mä ajan aina tämmöistä. Tää on se vauhti, mitä mä ajan. No, siitä se riita tavallaan nousi. Ja mä sanoin, että hei, okei, lyödään veto. Niin, mutta kyllä me lyödään veto sun kanssa, mutta se pitää olla sitten niin pitkä matka, että se ei ole niinku tsäkärre. Okei. Niin päätettiin näin, että lyötiin veto ja tässä on niinku periaatteessa säännöt. Ensinnäkin me laitettiin suunnilleen, mikä olisi tänä päivänä 5000 euroa mieheen, ja niitä oli 2 ja minä 1, eli meillä oli 15 tonnia periaatteessa potissa. Ja sitten se piti olla riittävän pitkä matka, ettei tsäkällä pärjää, niin me päätettiin, että Helsingistä Ouluun. Ja tietysti osasivat laittaa sinne, keskustasta keskustaan, ettei ihan helpolla pääse. Ja sitten systeemi oli sitten tämmöinen, että lähdetään Helsingin rautatieasemalta ja päätöspaikka on sitten joku on auki ja päätettiin, että okei, hotelli Arina siellä Oulussa, niin se on semmoinen paikka, mikä on auki 24 tuntia. Ja sitten siihen aikaan ei ollut kaikilla kännyköitä eikä mitään, tämä oli 81 ja ei ollut GPS, vaan oli karttoja ja kaikki, niin täytyy niin kuin muistaa tämä, kun kuuntelee tätä tarinaa, niin meillä oli se suunnitelma, että mä ajan sinne Arinaan, soitan Helsinkiin pojille tai Espooseen, ja ne soittaa takaisin sinne Arinaan, ja sillä lailla varmistetaan, että mä oon siellä paikan päällä. Sitten se piti tehdä tietysti sillä autolla, millä mä olin just käynyt Hangossa, eli se mun oma Camaro, millä mä ajoin. Ja siinä oli tietysti semmoisia pikkuongelmia, kun se oli maalattu sponsoreiden väreihin ja muuta, niin silti niin kuin vaivihkaa salaa ei oikein sillä pystynyt ajaa. Ja sitten päätettiin myöskin se, että on yksi yritys. Jos se onnistuu, mä voitan. Jos se epäonnistuu, niin se on mun niin kuin ongelma. Sanotaan, että rengasrikko tai moottori hajoaa tai jotain tämmöistä, niin se on mun ongelma. Niin tällä lailla me niin kuin tasattiin tavallaan tämä, kun minä olin niin vuorovarma, että mä osaan tämän tehdä, ja ne oli sitä mieltä, että ei millään, se ei onnistu. Että keskinopeus 150, niin se on aika vaikea. Helsingistä Ouluun oli silloin 617 kilometriä, teki sen, että 150 keskinopeudella se piti olla 4 tuntia 7 minuuttia. Se on siis se veto, 4 tuntia 7 minuuttia, mitä tehtiin. Ja yksi yritys, ja kesä 81 oli se ajanjakso, ja tämä vetohan tehtiin jo maaliskuussa. Sitten rupesi valmistelut. Ensinnäkin oli se, että mun täytyisi saada tietää, paljonko se Camaro kuluttaa, kun ajetaan kaasupohjassa. Nythän mä tiesin, että sen normaali tankki ei riitä. Kuinka paljon lisätankkia siihen pitää rakentaa. Siihen aikaan oli Tarvan moottoritie, niin mä ajoin päästä päähän muutaman kerran ja mittasin polttoaineen kulutus ja sain siitä laskettua, kuinka paljon lisätankkia siihen tarvitaan. Rakensin sitten Camaron takaluukkuun lisätankit, 3 kappaletta, jotta se bensa ei niin kuin heiluisi puolelta toiselle. Ja sitten mä ajattelin, että mä tein niin, että mulla oli 3 bensapumppua ja bensapumpusta letku normaalitankkiin ja ajon aikana katkaisijasta vaan, niin bensamittari lähti nousee. Eli vaikka oli 200 vauhtia, niin mä pystyn tankkaamaan siinä ajaessa. Niin se oli aika hyvä suunnitelma ainakin. Sitten mietin sitä, että tietysti
kun joku näkee, poliisi näkee tai jotain, niin nehän saa kilven ainakin, vaikka ne ei saisi kiinni ehkä. Niin mä päätin, että minähän laitan eri kilvet sinne ja soitin asianajajalle ja kysyin, että hei, että kuinka iso rikos se on, että ajaa väärillä kilvillä. Se sanoi, että se meni kaikki siihen. Se menee kaikki siihen samaan piikkiin, että hän on huolissaan siitä. Niin mulla oli yhdet vanhat jenkkikilvet ja mä ajattelin, että no, mä käytän ne jenkkikilvet sitten. Ja mutta kun se oli maalattu siis sponsoreiden väri, se oli saman värinen kuin mun kilpa-auto. Niin siinä oli seura kissan kokoisella kirjaimilla ja Woodruff ja Clarion ja mitä kaikkea siellä oli, niin munhan piti, niin mä ostin muutama kilo liitua, sekoitin veteen ja sillä päätin, että okei, mä pystyn maalaamaan tämän liidulla. Sitten ongelmahan oli tämä, että mä en halunnut tulla 3 minuuttia myöhässä, mutta tarkoitus ei ollut tehdä mitään vauhtiennätystä. Eli piti niin kuin alusta saakka tietää, oot sä ennakossa vai perässä. Niin mä sitten puhun Paajasen Juhan kanssa, joka oli usein siellä Essolla kanssa, Henri Toivosen karttori. Mä sanoin Paajaselle, että hei, et vois ottaa vapaapäivää ja lähteä mun kanssa Oulussa käymään jo. No minkä takia? No sit mä kerron sille tarinan ja se sanoi, että no joo, maksa mulle sen päivän palkka, mitä mä hävin duunista, niin kyllä mä mielenkiinnosta lähden mukaan. Ja se oli mulle iso apu. Kertaa silloin mä tiesin, että okei, mulla on ainakin kaveri, joka on tottunut vauhtiin ja joka ei oksena kyydissä ja osaa laskea sitten nämä ajat, että ollaanko ennakossa vai jäljessä. Sitten ostettiin koko matkalta nämä GT-kartat, eli ne vähän tarkemmat kartat. Sitten otettiin pari vesisankoa ja sienet. Ja ajatus oli se, että jos kytät lähtee perään, niin ajetaan johonkin, Suomessa on 60 000 järveä, tai 144 000, jos ollaan ihan tarkkoja. Niin ajetaan järven rannalla, pestään auto ja tullaan takas, eikä kukaan ymmärrä, että auto, joka on niin kuin punainen ja keltainen ja valkoinen, sponsorin värissä isot, että se voisi olla se sama valkoinen haamuauto, mikä just lähti. Ja sitten oli yksi ongelma se, että mä en tuntenut, tai mä en tiennyt, missä koko se hotelli Arina on. Mä tiesin, että jossain Oulun keskustassa. Niin mä olin Helsingin yöelämässä tavannut oikein söötin lentoimen tyttö, joka oli Oulusta kotoisin. Ja kun mä sen näin, niin mä sanoin, että hei, että tunneeko sä Oulussa joku, joka voisi opastaa mut sieltä moottoriliikennetieltä hotelli Arinaan. Sanoin, että joo, mun pikkuveli varmaan tekisi sen pientä korvausta vasta. Mä soitin pikkuveljelle ja juteltiin asiasta ja hän sanoi, että joo, tämä kyllä käy. Että kerro vaan, koska pitää olla siellä moottoritien varrella tai moottoriliikennetien varrella. No, tämä veto lyötiin, niin kuin mä sanoin, tämä oli maaliskuussa 35 vuotta sitten. Ja tämä ajo piti kesän aikana tapahtua. Niin minne mä vaan menin, niin jengi kysyi, hei, onko sä jo ajanut? Koska sä lähdet? Tiedätkö, tää oli niinku, minne mä vaan menin? Se oli kerta, mä oon laittanut kuule rahaa, me ollaan lyöty veto. Siis täällä oli paljon vedonlyöntiä meidän pienen potin ulkopuolella, isoja summia. Niin jengi sanoi, että ei sinne pysty ajaa alta 5 tunnin, mutta minä luotan sinuun. Toiset sanoi, niin, se on mini, se on hullu, kyllä se sen tekee. Toiset oli, niin hullu tai ei, mutta se on tekemätön paikka. Okei. No kuitenkin. Sitten jos lähdetään kertoo se itse ajo, niin mä päätin, että heinäkuussa siinä lopussa olisi vähiten liikennettä. Ja torstai oli semmoinen päivä, ettei ollut hirveästi liikennettä, niin se oli heinäkuun tokavika torstai, eli heinäkuun 23. päivä, jos mä muistan näin oikein, niin mä päätin, että se on se päivä. Mutta mä en vielä tässä vaiheessa
kertonut vedonlyijille eikä kenellekään muulle. Paajasen Juhalta kysyt, että hei, kävisikö se päivä. Ja sitten iltapäivällä rupesin maalaa kamaron liituvärillä valkoiseksi ja tein nämä tarvittavat muutokset. Muutin kilvet jenkkikilviksi ja soitin sitten illalla pojille. Joskus ehkä 10 aikaa soitin pojille ja sanoin, että okei, ehkä se oli 11. Halusin antaa aika lyhyen varoitusajon. Mä sanoin, että se on tänä yönä sitten kello 1 rautatieaseman edessä siellä Makkaratalon poikki tai suojatiellä. Ja ensimmäinen ongelmahan oli se, kun Paajanen tuli tallelle, niin meidän piti päästä sinne Helsinkiin. Ja mustamaijia oli joka paikassa mun mielestä. Koko ajan näkyi poliisia. Minä ajan liituvärillä valkoinen Camaro, missä on jenkkikilvet. Niin se herätti niin kuin vähän huomiota. Ja mä koitin niin kuin vaivihkaa päästä niin, ettei kukaan pysäyttäisi. Sitten tämä homma ei onnistu. Se kaatuisi jo heti siihen. Eiks niin? No, mä onnistun siihen. Ja kello 1 tasan oltiin siellä Makkaratalon ja rautatieaseman suojatielle. Pojat oli siinä, tuli ulos sinne suojatielle mun auton eteen. Mulla oli ikkuna auki ja ne sanoi 3, 2, 1, aja. Sitten pantiin sekkarit päälle. Tää on niin kuin paikka, mikä vieläkin sydän vähän tykyttää, kun muistelee näitä. Kun sieltä lähdettiin, paluuta ei ollut, eikö niin? Tämä piti nyt tehdä. Tämä, mistä kaikki on puhunut ja veto on lyöty. Tämä piti nyt tehdä ja tehdä se kunnolla. Sieltä hän ei voinut lähteä renkaat savuten. Sieltä mehän oltaisiin päästy pelkästään Hietalahden torille, niin ei no ei Hietalahden, mutta kuitenkin seuraavalle torille, niin siellä olisi ollut jo kytet pysähtämässä. No Helsingistä piti päästä siltä aika sujuvasti ulos, kuitenkin huomiota herättämättä, kello oli 1 yöllä, niin tietysti ne luulee, jos joku ajaa vähän nopeammin, että se on kännissä. Niin piti ajaa aika silteen asiallisesti ulos. Ja sitten täytyy muistaa koko tämä reitti, niin siihen aikaan ei ollut ohikulkuteitä, niin kaikki oli niin kuin keskustajien läpi. Oli Mäntsälää ja oli kaikki nämä pikkukylät siellä matkan varrella, minkä läpi piti ajaa. Ja no, ensin oli Lahden moottoritie, se oli niin kuin ainoa pelastus, semmoinen, missä pystyi ajaa aika hyvää vauhtia. Ja sitten kun päästiin Lahden läpi, niin me oltiin minuutti ennakossa. Tässä näet, miten tarkka se oli, että mulla oli kaveri, joka osaa laskea nämä. Mä tiesin, että okei, tää on aika hyvä. Ja sitten kun tultiin Jyväskylän läpi, me ajettiin Päijänteen itäpuolta ylös ja Jyväskylän läpi, niin me oltiin +6 minuuttia. Vaikutti se aika lupavalta. Sen ajon aikana oli sitten kaiken näköistä pientä tapahtumaa. Sanotaan ensimmäinen, ei voi nyt sanoa tenkkapoo, mutta vähän semmoinen epämukava paikka oli. Mäntsälän jälkeen on semmoinen pitkä vasenkaari ja meillä on siinä 195 pidin matkavauhtina. 195 viisarissa ja vielä hirveästi pensaa takaluukussa. Niin se oli vähän aliohjautuvana se koko Camaro, mihin mä en ollut tottunut tietysti. En mä ollut muuten ajanut tuommoisella bensalastilla ennen. Ja siinä se rupesi kiipeäkin, niin kuin menee sitä asfalttireunaa lähemmäs. Mutta just kun oli siinä loppu asfalttireunalla, niin tie vähän suoristui. Niin kaikki okei. Ei tarvinnut höllää, ei mitään, kaikki meni ihan. Mutta se oli semmoinen vähän epämiellyttävä paikka. Toinen paikka oli se, joskus Jyväskylän jälkeen, niin oli jotkut siltatyöt, missä oli niin kuin tie pantu kokonaan poikki ja sitten hiekkatie sivulle ja jotkut väliaikaiset sillanrummut siellä ja sieltä piti ja nopeusrajoitus oli 20 kilsaa tunnissa. No me oltiin ajettu sen 195
mikä oli niin kuin matkavauhti koko ajan, niin sitten kun sä hiljennät, vaikka sä hiljennät 50kin, on semmoinen tunne, että sä niin kuin kävelet. No, me tultiin aika reilusti siihen ja huomasin, että tässä tultiin vähän liian kovaa, niin kova vastaheitto siinä, se oli hiekkatietä, tai hiekka se vastaheitto, ja sain sen nätisti menemään ja päästiin ihan, jos mä olisin harjoitellut sitä vaikka 100 kertaa, se ei ole voinut mennä paremmin, ja Paajasen Juha katsoi mua vähän ja sanoi, meni aika nappiin. Silloin tiesin, että okei, tää oli hyvä homma. Ja sitten jossain kans Jyväskylän jälkeen, niin pakoputki irtosi. Siinä oli 2 putkea, tuli edestä ja meni yhteen siinä taakse. Ja sen verran pysähdyin, se oli ainoa pysähdys matkan varrella. Ainoa, 1 vielä tulee. Kerta mä halusin katsoa, että se pakoputki ei puhalla kuumaa ilmaa mun paineletkujen päälle. Mulla oli nimittäin takaiskarit oli painestettu niin, että sä pystyt säätämään sen korkeuden, kun mä vedin traileriin, niin tämähän oli hyvä nyt, kun mulla oli hirveä paino siellä sen bensan takia. No kuitenkin siinä ei ollut semmoista ongelmaa, mä hyppäsin heti kyytiin ja jatkettiin matkaa. Sen jälkeen tietysti oli aika kova ääni siellä hytissä, kun oli niin kuin suora, toinen puoli moottorista oli suorat putket. Ja matkavauhtia mä pidin siinä 195 molemmin, tai 190, 195, siinä löytyi semmoinen niin kuin hyvä kohta, missä ei mikään tärinää eikä mitään, se meni aivan hienosti oikein kuin silkkiä vaan. Mutta sitten jos oli ollut jotain ongelmia, niin kuin siltatyöt tai jotain tämmöisiä, että olisi joutunut hidastaa, niin sitten mä ajoin täysillä hetken aikaa. Se kulki 213. Mä tiesin, että jos mä koko matkan ajan täysillä, niin se hajoaa tietysti, tai pelkäsin. Ja tässähän ei ollut nopeusennätys kyseessä. Tässä oli vaan se, että piti päästä alle 4 tuntia 7 minuuttia. Ja sitten oli muutama paikka, missä oli usvaa niin kuin laaksossa. Että sä näit sen tien menemään katos ja sitten se tuli taas. Ja sitten tietysti olettiin, että se on suoraan. Se oli pikkasen jännää, kun meni ja tulit ylös takaisin. Että siinä oli muutama semmoinen paikka, mikä oli. Sitten toinen, me ohitettiin muistaakseni 68 rekkaa. Se voi olla, että se oli 64 paineet. Piti kirjaa näistä. Ja tietysti rekka ajaa siinä 90, niin, ja sulla on 100 parempi se vauhti. Sulla on 190, 200, niin ennen kuin sä pääset tai tuut sinne rekkaan, sulla on aika aikaisessa vaiheessa päätettävä, ohitatko vai jäätkö taakse. Hirveän usein en jäänyt taakse, mutta tietysti mä en ollut tässä niin kuin yrittänyt tappaa itteni. Mä ajon mun mielestä ihan turvallisesti. Eli jos ei ollut näkyvyyttä, niin mä jäin taakse. Mutta se oli, kun sä ajat 100 nopeampaa kuin se rekka, niin sä et ole kauhean kauan siinä rinnatusten. Mutta tietysti jos sieltä tulisi joku vastaan, niin se on paha. Että kyllä se täytyy nähdä, ettei vastaantulijoita ollut. Ja sitten rupesi päivä vähän valkenee ja Jyväskylän jälkeen hän on niin kuin paljon suoria ja muuta, niin semmoinen tunne on, että ollaan niin kuin voiton puolella ainakin, että tämä saattaa hyvin onnistua. Muista se, että meillähän oli jo 6 minuuttia plussaa Jyväskylän jälkeen. Ja no sitten tultiin sinne Oulun moottoriliikennetielle ja siellä seisoi. Mä olin pyytänyt, että opas on 4.15-5.15 seisoo siellä. Ja siellä se seisoi. En ollut tavannut ennen, mutta siellä moottoriliikenteen varrella ei hirveästi seiso jengiä siinä aikaan päivästä. Niin ajoin sinne. Paajanen kömpi takapenkille ja nyt meillä oli paikallinen luotse sitten, joka osasi ajaa meidät sinne Arinaan. Ja se sitten neuvoi meidän tarinaan. Pääsin Arinan eteen, juoksin sisälle, vedin puhelimella ja pojat vastas ja kellot pysähtyi 3 tuntia, 37 minuuttia ja 43 sekuntia. 3, 37 ja 43. Keskinopeus 170,8. Siis me oltiin puolella tunnilla alitettu se, mikä oli sovittu 4 tuntia 7 minuuttia.
No, se oli aika hyvä niin kuin fiilis. Pojat soitti takaisin ja tässä mä oon ja kaikki okei. Sitten mentiin sen oppaan kotiin ja pestiin auto, vaihdettiin kilvet ja lähdettiin ajaa takaisin kohti Helsinkiä. Se fiilis, kun mä ajoin takas, se on jotain, mitä mä en ikinä, mulla on oikein melkein kyynel silmässä, kun mä kerron tämän kerta. Se on asia, mitä mä en ikinä voi unohtaa. Se oli niin pitkä se, niin kuin, ne tapahtumat ennen tätä. Ja sitten, kun tämä voitto tuli, niin se oli kyllä semmoinen fiilis, että hei pojat, te teette mitä osaatte, mä teen just niin kuin mä haluan. Se oli niin kuin semmoinen niin makea, että sitä ei voi sanoin kuvata, miten se oli. Tämä on asia, mikä usein multa vieläkin kysytään 35 vuotta jälkeen. Niin mä olin just yhdessä palaverissa Suomessa, hei, että mikä se sun Oulun aika olikaan? Sanoin 3 tuntia, 37 minuuttia, 43 sekuntia. Pienellä hymyllä. Kiitos. Moi.